Kovasti vaan kuuluu kuorsaus sieltä sun kammarista. Mitä sä nyt aiot tehdä? Meen sohvalle ja avaan päivän ensimmäisen keppana. Nyt unohat ne kaljattelut. Hoidat naisasias kuntoon. Pikkasen paha hoitaa, kun molemmat naiset vihaa mua. Ton saamattomuutessa sä oot perinnös sun isältäs. No mitäs mun tässä oikeesti pitäis tehdä? Pyydät anteeksi! Niinku kummalta? Siltä, jonka kanssa sä haluaisit olla. Kasku, et ollut saman tien tyrkyttämässä Lindaa mulle. Se Linda, se olisi ollut mulle mieluinen miniä. Mutta sä oot sen naisparan sydämen särkinyt jo niin monta kertaa, että tuskin te saatte enää suhdetta ne kuntoon. Tale sanoi ihan samaan. Sen Lolan kanssa sulla saattaisi olla vielä mahdollisuuksia. Mä oon tosi pahoillani. Mitä sä täällä kekkuloit puolialasti? Kai mä nyt saan kekkuloida missä mä haluan. Missä Lola on? Sillä on nyt vähän parempaa tekemistä kuin tavata sun. Mulla on sille tärkeetä asiaa. Tuolla puskalla, kun sä ajattelet sen levyttää. Tähän kuulee vasta alku. Mikäs tilivelvollinen sulle oikein? Et mikään. Mut sun tarinat on ihan viihdyttäviä, mutta mä valitsen siltikin ton toisen viihdyttäjän. Yritätkö sä vihjellä, että sä ja Lola otin? Mä sanon nyt suoraan, että häivy! Tommasta tippiä sitten meikäläistä määräille. Adios! Sehän kesti. Sori. Nyt on häirikkö häädetty. Hyvä. Sittenhän sä voit keskittyä muuhun.